Karu ja vuoristoinen Juudean autiomaa kevätväreissä. Raamatun aikainen Juudea sijaitsee nykyisen Israelin ja palestinalaisten länsirannan alueella. Koska Israel rakentaa muuria länsirannan ympärille, myös tänne erämaan keskelle oli tarkoitus rakentaa este. Mutta Israelin luonnonpuistovirasto yhdessä muiden huolestuneiden tahojen kanssa sai pysäytettyä muurin rakentamisen. Tuhoja ehti kuitenkin syntyä ennen korkeimman oikeuden päätöstä. ששמים אותו בנקודות שבהם הייתה בעבר זרימה של מים ובעצם אנחנו לוקחים את המים שהם היו על כל השטח, היו מחולקים לכל השטח אנחנו מנקזים אותם לתוך צינורות ולתוך ערוצים שבעתיד יגרמו לנזק גדול יותר בגלל מיטוב המים במקום אחד. Juudean autiomaa on kokenut kovia ennenkin, sillä vielä muutama vuosi sitten se oli armeijan ampuma-alue. Nyt ympäristöjärjestöt onnistuivat estämään uuden uhan eli aidan, vedoten luonnon tasapainon horjumiseen. Eikä harvaan asutussa autiomaassa ole edes suurta terroristiuhkaa, vaikka Juudean läpi kulkeekin aseiden salakuljetusreitti. Nämä kamelit sen sijaan eivät kuulu tähän ympäristöön, vaan ne ovat vierailulla Egyptin puolelta. Vehreän laakson antimet lihottavat niitä ja kun ilma kuumenee ja vehreys katoaa, paikalliset beduinit vievät ne takaisin rajantaa. Autiomaan muut eläimet liikkuvat öisin ja aamuisia mosse ovat nähneet kettuja, susia, hyenoja ja peuroja. לא יראו את אלה שבצד השני או לא יוכלו לעבור אליהם כיוון שיש חיץ של כ-60 עד אפילו 50-60 מטרים של גדרות וטלטליות שלא יכולים לעבור אותם. Nämä beduinit olivat tyytyväisiä, että muurin rakentaminen on lopetettu. لان احنا نعيش على الغنم وعلى الحج بدنا نروح وبنيجي يعني على الغنم وها ما في لنا يعني شغل يعني غيرها צריך להשאיר את השטח פתוח להמשיך שהמדבר יהודה ימשיך להיות פתוח ואם צריך אמצעים אלקטרונים אז יעשו את זה במינימום פגיעה וישמרו על השטח על פי הכללים שאנחנו נכתיב אותם ולא שיגידו לנו שהם יעשו, אחרת הם יעשו מה שהם רוצים. Kaiken kaikkiaan muuri tulee olemaan yli 700 kilometriä pitkä. Israel perustelee muurin rakentamista turvallisuudella ja este onkin lähestulkoon lopettanut terrori-iskut Israelin puolelle. Mutta aita on todettu laittomaksi Haagin kansainvälisessä oikeudessa. Monien palestinalaisten maita on jäänyt aidan toiselle puolelle, mutta he ovat turhaan yrittäneet estää muurin rakentamista. Ehkäpä ympäristöseikkoihin vetoaminen auttaisi. It's a very good argument that it could be used. It could be used and it has to be used. It has to be used because how come now animals and nature have more rights than human rights? So who's thinking about the nature rights? It's the humans. Israelin korkeimmassa oikeudessa on vetämässä kymmeniä valituksia, mutta muurin arvellaan valmistuvan vuoden loppuun mennessä.